Tällainen vesseli. Oikeastaan oli hyvä, että tuli tänä ikäisenä, ettei sulle olisi tullut näitä ylhäisiä juttuja, mitä niillä salukella tulee. Näitä hyvin ylhäisiä juttuja. Käydään läpi. Tosi kiva koira. Sen kanssa on kiva olla. Se tulee selviämään paremmin kuin ihmiset ympärillä. Sanotaan näin. Toimintakyky kohtuullinen. Kelkalla toimi oikein hyvin. Ja viimeissäkään ei ollut mitään valittamisia kaikessa tässä, että pikkusen leikiksi se löi tuossa aina välillä, että se ehkä ihan pikkusen häiritti sitä toimintaa jollain lailla, mutta kuitenkin se oli kuitenkin ilo katsella se toiminta. Sitten terävyys tuossa seinässä, se vaan ukkaili minua, mutta se oli kyllä enemmän taisteluhalua ja tämmöistä leikkiä kuin että me oltaisiin oltu kumpakaan niin kauhean tosissaan. Mutta ei mitään jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Eli se oli ihan mukava. Sitten puolustushalu. Se myöskin oli sitä mieltä, että ei aivan ilmeiseksi, mutta kyllä me voidaan leikkiä tässä vaiheessa. Se aina tuli se taistelu ja leikki sille ensimmäiseksi mieleen. Sehän on se moottori. Sanotaan pieni puolustushalu, mutta se ei justin se taisteluhalu, niin se on se moottori, millä nämä koirat käy. Ja tällä se moottori starttasi ja siinä oli, se oli joskus vähän turpo.
Ja tuota, niin se sai plus 2 kohtuullinen. Elikkä se taisteli kaikessa missä voi ja sielläkin missä ei ole ihan tarpeeksi. Mutta ei se sillä lailla älyttömän suureen missään vaiheessa ollut, että se oli nimenomaan kohtuullista, että se tiesi, että töihinkin pitää välillä lähteä. Nyt se on ikävistynyt eikä hermostunut. Sitten hieman rauhaton. Sitä tuli tuota, vähän sitä tuota, se on oikeastaan tälle koiralle kerrankin oikein hyvä sanonta, se hieman rauhaton. Se pikkusen hajotti toimintaansa ja sitten tuli näitä välipiippiä ja sen semmoista. Mutta tämä hieman rauhaton on se minun peräänkuuluttama arjen koira. Tavallisen arjen koira, se selviää oikein hyvin arjesta. Plus ykkönen. Sitten temperamentti, vilkas. Se tietää ajan, paikan ja tavat. Ja osaa toimia niiden mukaan. Enempää ei tarvi. Toinen tuomarikollega niin aina irvistelee, kun se tämän kohdan lukaisi, on aina, että niin kuin minun tuomarikollega sanoi, se on optiimivilkas. Ja se on optiimivilkas. Plus kolmonen, kovuus. Hieman pehmeä, kyllä se kerää mukaansa, mutta se ei sillä lailla häiritse sitä. Sillä on nytkin takataskussa tieto, että täällä tehdään muuta kuin juostaa. Mm. Mutta ei se sillä lailla mitenkään anna sen lopettaa toimintaansa. Et nämä on vain sanoja nämä, joita on olemassa. Hyvän tahtoinen, luokse päästävä, avoin. Siihen voisi vielä sanoa iloinen ja osallistuva ja reipas ja mitä kaikkea. Plus kolme, laukaisu varma eli kuurokoira. Saatiin 170 pluspistettä, emmekä me saanut ropattua mistään pois mitään. Eli teille jää tämä. Ja nyt mun on kyllä sanottava vinttikoira ihmisenä, että tämä on oikein hyvä. Ja enempää en kyllä vinttarilta toimi. Koska nämähän pitää määrittää, että tämä on plus 300 miinus 300 sillä välillä. Ja rotujärjestön tehtävä on määrittää, mitkä on ne toivotut luonteenpiirteet. Eli se, että saa jotakin numerollisesti hirveitä, niin sehän voisi kertoa, että koira saa aivan järkyttäviä, jos se saisi oikein paljon. Ja mulla on tapana sanoa, että kun menee yli 167 pisteen vinttarilla, niin silloin pitää sieltä narun päästä löytyä tuota, niin jotakin, sanotaan, tottumusta ja tämmöistä tietoa vinttareista hyvinkin paljon, niin sitten pärjää. Muuten se vinttari jyrää ohjaajan. Ihan varmasti pelkällä läsnäololla. Kiva oli tavata teidät. Oliko sinusta hauskaa? Se seinäleikkikin oli. Noin. Että saa uusia tätä.